Ja nyt me mokomat pistämme täällä tupakiksi ja vielä ihan uudella tavalla. Tällaiset sähkötupakat nimittäin kasvattavat hurjaa vauhtia suosiotaan. Tämä ei savua, vaan höyryä. Niin, voisiko nikotiiniannoksensa imutella tällaisesta tuhoamatta keuhkojaan ja häiritsemättä ympäristöä? Vai onko kyseessä vain uusi tupakoinnin muoto, joka pitäisi mahdollisimman pian ja heti kieltää? Joo, tää ei ole tupakkaa. Tää on sähkösavuke. Joo, ei mitään. Ja teillä saa niinku höyrytellä. No periaatteessa kyllä, mutta ei ole siitä ollut mitään puhetta. Se on lähes hajuton ja sitä voi polttaa sisätiloissa. Syksyn villitys, sähkösavuke, höyryää jopa 10 000 suomalaisten huulilla. Vaikka meillä ei saa myydä edes nikotiinia sähkösavukkeisiin, sitä saa muualta Euroopasta netitse. Sunnuntaina tilasin, torstaina oli tuotteet kotona. No 29 vuotta on polttanut analogisia savukkeita ja... Eli tavallisia perinteisiä. niin. Nyt kun 3 viikkoa sitten ensimmäisen kerran otin ensimmäiset höyryt tästä, niin tiesi heti, että en tule enää ikinä sytyttämään oikeana tupakkaa. Viranomaiset ovat hämillään maailman terveysjärjestöä myöten. Varoitus kuuluu. Tutkimuksia on vähän, turvallisuustietoa vielä vähemmän, eikä sitäkään ole tutkittu, toimiiko sähkösavuke tupakan vierotukseen vai onko se omiaan jopa lisäämään nikotiiniriippuvuutta. Kun savukkeet vastaa sitä, että hypätään kerrostalon katolta, niin näissä ollaan siinä, että hypätään sieltä 5. kerroksesta tuntemattomaan. Sähkötupakka tai elektroninen tupakka on alun perin Kiinassa kehitetty. Tavallista, analogista tupakkaa imitoiva laite. Se koostuu akusta, höyrystimestä ja patruunasta, johon ladataan savukkeen nesteet. Siitä imetään, ei savua, vaan höyryä. Tää maistuu ihan oikealle. No niin. Ja sitten kun lopettaa, niin sitten vaan pistää se tuohon rasiaan. Niin. Ei tarvitse tumpata eikä sammuttaa. Ei. Tupakkalain mukaan sähkötupakkaa saa myydä Suomessa, mutta nikotiinia ei. Vielä viime vuonna Tulli takavarikoi sadoittain nikotiinipatruunoita ja liuoksia. Sitten Vantaan käräjäoikeus linjasi, että niitä saa tuoda maahan henkilökohtaiseen käyttöön. Mutta sitten kun akku loppuu, niin laitetaan tuohon laturiin ja... Ei ottaa. Toi oli mulle Siinä se sitten latautuu. Suomen toistaiseksi ainoa kivijalkamyymälästä sähkösavukkeita, mutta ei siis nikotiinia, kauppaava yritys löytyy pääkaupungista. Toimitusjohtaja Kim Nyrhinen perusti liikkeen perintörahoillaan, jotka hän sai äitinsä kuotua keuhkosyöpään. Markkinointipäällikkö Kalle Kalmari ennustaa, että vuoden kuluttua liikkeitä on 10. Joo, eli nämä on näitä meidän täyttönesteitä. Näitä löytyy melkein 20 tai noin 20 makua meiltä aina kahvista eri tupakkabrändeihin, monia eri hedelmiä, minttua, energiajuoman makuista, että näissä on vaan taivas rajana. No näissä ei myöskään ikärajaa, että voiko vaikka 10-vuotias tulla ostaa mansikkatupakkaa? Periaatteessa näissä ei ole ikärajaa, mutta käytännössä tarkistetaan nuorilta asiakkailta henkilöllisyydet. Mutta nyt meidänkin postimyynti pakotetaan ulkomaille ja todennäköisesti nuoret edelleen sitten joutuvat tilaamaan tuotteensa ulkomailta netistä, jolloin minkäänlaista ikäkontrollia asiaan ei synny. Virallinen tavoite eli savuton Suomi 2040 ulottuu myös tupakan omaisiin tuotteisiin. Niiden myynti liikkeessä on vielä sallittua, mutta viranomaiset ovat kieltäneet niiden mainostamisen kotimaisilla nettisivuilla. Kuule, mulla on ajankohtainen kakkonen täällä nyt huoneessani. Ja he on käynyt täällä Green Smokein luona haastattelemassa niitä. Siellä oli sanottu, että he ei saa enää mainostaa netissä. Ja se tarkoittaa sitä, että niiden pitää poistaa näiden kaikkien tuotteiden kuvat ja nimetkö.
Minne te siirrätte tämän toiminnan? Toiseen EU-maahan. Lisäksi EU-maa olisi siitä erittäin positiivinen asia, että jos tämä nikotiinin kauppaaminen on vapautettu siinä EU-maassa, me voidaan myydä meidän suomalaisille asiakkaille myös nämä nikotiinipitoiset täyttönesteet, joita tällä hetkellä Suomessa emme saa myydä. Tämä ei ole ainoastaan suomalainen ilmiö, tämä viranomaisten hämillisyys, vaan se on ihan kansainvälisesti WHO, maailman terveysjärjestö, EU ja kaikki yksittäiset valtiot myös. Tästä ei oikeastaan selvää lainsäädäntöä missään maassa olemassa tällä hetkellä. Ensisijaisesti ehkä kuitenkin pitäisi olla varovainen näiden kanssa ja tätä myyntiä pitäisi rajoittaa tai suorastaan kieltää. Toistaiseksi markkinat ovat villit ja hinta halpa. Kalleimmillaankin puolet perinteistä tupakointia edullisempaa, halvimmillaan peräti 70%. Nämä on niinku tupakoita ja nämä on niinku sätkiä. Siitä voisi käyttää semmoista nimeä kuin sähtkää. No nämä fiinimmät versiot sitten otetaan vaan täältä rasiasta. Tässä on niinku yhden tupakka-askin vähän ylikin itse asiassa. Eikö tuossa tule yliannostus, kun ajattelee, että sä voit vaan polttaa ja polttaa, se ei lopu koskaan? Silloin alussa tuli niin kuin höyrytettyä liikaa, mutta kyllä sen sitten huomaa käytössä, että jos rupeaa päässä pyörimään, niin on tullut ehkä liikaa höyryteltyä. Että... Ihmisten kiinnostus on silmin nähtävää. Kirjoitamme Googleen vain S, Ä, H ja se tarjoaa ensimmäisenä sanaa sähkötupakka. Teemme toisen huomion. Suomalaisliikkeellä ja amerikkalaisyhtiöllä on sama tuotemerkki. Onko tässä mitään eroa? Kysymme asiaa Suomen Green Smokin markkinointipäälliköltä, sillä toimitusjohtaja Nyrhinen ei halua julkisuuteen. Tällaisen siis, ootte sitten niin kuin sama firma kuin tämä? Ei olla. Mutta teillä on tismalleen sama logo ja sama... Siitä voitte keskustella Nyrhisen kanssa. Että mutta hän ei anna haastattelua. Tästä asiasta mä en itse pysty sanoa mitään, koska hän on itse perustanut yrityksen ja mä oon tullut tähän kesken mukaan. Mutta on mahdollista, että brändimme vaihtuu vielä matkan varrella. Niin ajetaan tuonne Henkkaan. Patentti- ja rekisterihallituksesta kerrotaan, että pelkällä Green Smoke-nimikkeellä on parikin tavaramerkkihakemusta Suomessa ja pari Euroopassa. Joo, kiitoksia. Käsittelyt ovat vielä kesken, mutta sähkösavukkeet höyryävät. Eikö ole kuitenkin parempi vetää höyryä kuin häkää? Kysymys on siitä, että siellä on paljonkin huonosti tunnettuja aineita ja niiden vaikutuksia ei ole selvitetty. Eli tämä tuotevalvonta ei näytä oikein toimivan tässä suhteessa. Miten te täällä sosiaali- ja terveysministeriössä suhtautuisitte siihen, jos joku alkaisi polttaa tällaista työhuoneessa? No kyllä se varmaan hämmennystä aiheuttaisi eihän sitä voi suoranaisesti kieltää, mutta luulen, että se kuitenkin jollakin tavoilla loppuisi. Mutta mä teen lähteä jatkamaan pösyttelyä tuonne sisälle. Kaikkia sitä tupakanhimoiset keksivät. Jään odottamaan pikkujoulujen sähköviinitarjoilua. Mutta nyt muihin puheenaiheisiin.